Hey. You guys have a nice chat? No. I can't imagine he's too happy with you guys. I hate that guy. At least that's the vibe I was getting. I hate that son of a bitch. I kind of picked up on that. Gortis unit ready for assembly. We got it! We got it! I guess that's our cue. No niin, pitääks painaa kuuta taas? Tai jotain. Okei, nuolista. Yhdistetään. Mitäs nyt tapahtuu? No nyt piti painaa kuuta. Kuuta. Keep pushing! What exactly do you think I'm doing? Nothing. I don't know. Lisää kuuta. Pressin. I have no idea what he's doing. Tätä suurta ilmeisesti, kun ei äherretä. Push. Kuinka paljon tätä oikein tää paina? No niin viimeinkin. Tää oli ihan kova homma. Pallot siitä syntyy. What the hell is that? That is a metal ball. No, kyllä se hyvä näyttää. How's this gonna get us into a vault? Maybe it's the vault key? Maybe it's some sort of vault key. It doesn't look like any vault key I've seen. Oh please, the only vault key you've seen was the fake one you tried to sell. This is true. And let's go. Grab a thing and let's go. No, what are you doing? Ota se kiinni. Sainpahan mä kerrankin. Mitäköhän se sitten tippun? No, mitä tää security droideja? Pitääks me tehdä jotain? It's fine. Uh-oh. Didn't like that, BC. Did not like that one. No problem. Everything is okay. Ah, sielläkin niitä. Musta tuntuu, että tää jakso päättyy nyt tähän. Hei! Joo, tähän tää päättyy. Jatkuu ensi kerralla luultavasti. What are you? Trust me. Back off! Whoa, what's she doing? This isn't good, this is bad. Reese, you gotta let me into your subsystems, man. I can hack into these drones and I can almost guarantee no one dies. Unless you want them to. Probably. Let me in. It's under control, trust me. What? No, listen, we can take over the whole thing. We got this. Whatever you're gonna do, do it. No, you're making a huge mistake. Shut up. Mia, mitä on koko hologrammin puolella? No one lives forever. Yeah.
loppuu varmaan justiinsa nyt. This is how you're saving us? Just throwing things? No, I think it's supposed to explode. No niin. Siinä se tässä jaksaa olla. Mä uppoilen tossa tunnin pituinen tää nyt sit varmaan oli. Ai. Tuskin tää nyt enää jatku. Joo, mä arvasin, se vaikuttikin asioita. No niin, se oli semmonen jakso. Taas yksi läpi. Mitäs seuraavassa tapahtuu? Se on semmonen vähän erilaisempi. Joo, no niin päästiin läpi jo. Mitäs me nyt ollaan tehty? Noin 79% pelaajista kertoivat, että saa saattaa ryksää. 49,7% pelaajista valitsevat tämän mallin näköjä. 18,9% pelaajista kurkkivat Sassan lahjaa. 34,2% ampuivat Vinssiä. Jollain hapolla. Niin tässä oli Fiona ja tää toinen. 21,6 pelaaja kertoivat Faukista. Niin, että siis kertoivat sille Handsome Jackista, niin kuin kuvassa näkyy. 3 pelaajaa jahtasivat, tai siis menivät Old Heaveniin. 90% pelaajista provistasivat ja 65,5 pelaajaa luottivat Fiona. Joo, aivan laidasta laita. No, toinen on aika tyypillistä tietenkin, ne tekee näin, no niin semmonen. Ja jatkoa se tulee vissiin parin viikon päästä, nää tuntuu vaan nopea tahti täältä ja Gamesin nyt. Tää on tämmönen jakso ja mun vähän loppuna kommentointi on vähän muuttu kuivaksi, että yleensä mä alussa innoissani, mut sit se alkaa kyllästyttämään. Vähän johtuu ehkä siitä, kun tämmönen vuoristorata-peli, että siitä pelattavaa juuri olekaan, vaan tää on niinku dialogia enimmäkseen, niin saattaa johtua siitäkin. Mutta joo, tämmönen ja nähdään ensi kerralla. Morjes!